No niin, arvoisa juhlayleisö, seuraavaksi sitten tämän illan hupinumero stand-up-komikkaa, jota esitän minä itse. Olen valinnut itse itseni tätä esittämään. Koska kaikki kaverit aina sanoo, että kun minä olen kapakassa esimerkiksi, niin minulta ei saa suun vuoroa. Minä olen aina äänessä. Kun minä olen sellainen moottoriturpa, jolta tulee puhetta solkenaan, kun vain suunsa avaa. Stand-uphan on sellaista, että joku lipeäkielinen mies tai nainen tulee lavalle ja alkaa päästää suustaan tekstiä, joka ei naurata ketään. Niin kuin huomaatte, tämä on totta. Niinpä päätin kokeilla nyt vapun aattona minäkin tätä stand-upia täällä, kun on tämmöinen oiva tilaisuus. Katsotaan, toimiiko se. Pahoin pelkään, että ei. Ei se mitään. Koomikkojen kuninkaan kohtalo on monesti karvas. Olen opiskellut tätä stand-upia katsomalla televisiosta näitä stand-up-ohjelmia, jossa Riku Suokas ja kumppanit panevat parastaan, ja olen aina nauranut mahakippuralla niitä, niin kuin tekin ilmeisesti. Ja Suomen johtava stand-up-koomikko, hän aloittaa usein ohjelmansa, siis Andrei Wikström, sanomalla, että minä olen Sipoosta ja yleisö nauraa. Ajattelin kokeilla samaa tekniikkaa nyt tänä iltana. Se tulee nyt. Minä olen Sotkamosta. Näköjään tämä toimii. Tämän minä aion pitää seuraavalla kerralla mukana ohjelmassa. No, tämä oli vain johdanto tähän varsinaiseen numeroon, mikä minulla on tulossa nyt. Teistä monet varmaan huomasivat tuossa viime syksyn aikana semmoisia jättiläiskokoisia mainosplakaatteja tuolla tienvarsilla, jossa luki, että elektroni on jokamiehen oikeus. Minä ihmettelin, että mitä se tarkoittaa. Jokamiehen oikeus sanoi, että saa poimia marjoja ja sieniä ja muuta vapaasti tuolla luonnossa kenen tahansa mailla. No sitten minä joudun käymään tuossa kuukausi sitten terveyskeskuksessa. Ja siellä miesten vessassa, siellä peilin päällä oli tämmöisiä lipukkeita, jossa lukee, että elektronihäiriö, vaikea myöntää, helppo hoitaa. Ja kun tutkittuani tätä lipuketta, minä ymmärsin, että minullahan lukihäiriön lisäksi on elektronihäiriö. Nimittäin melkein joka aamu siinä 5 aikana herään hirvittävän elektronihäiriön. Vaikka tässä sanotaan, että se on vaikea myöntää, mutta helppo hoitaa, minusta asia on aivan päinvastoin. Minusta on aivan helppo myöntää, että minulla on semmoinen häiriö, kun se myöntää itselleen, niin se on helppoa. Se hoitaminen on sitten eri asia. Minulla siihen kuluu ainakin 45 minuuttia ja tulee aivan hikikin. No, tässä sitten sanotaan tässä lipukkeessa, että se iän myötä monesti pahenee se elektronihäiriö. Siinä minä olen samaa mieltä. Nimittäin muistan, miten helppoa se oli hoitaa pikkupoikana. Muistan, kun ensimmäistä kertaa koin häiriön, istuin Puron sillalla 5-vuotiaana ja sitten löysin niin sanotusti itseni ja elektronihäiriö hävisi käden käänteessä. Toinen episodi oli sitten, kun olin 20-vuotias, olin armeijassa. Pääsin ensimmäiselle iltalomalle ja olin menossa tyttöystäväni luokse ja elektronihäiriö iski. Kuitenkin kun olin päävartion kohdalla ja näin pyörätelin missä naisten pyörän, ongelma katosi käsin koskematta. Sitten tässä
lappusessa sanotaan, että jos häiriö on paha, kannattaa kääntyä lääkärin puoleen. Näinpä teinkin. Ja lääkärihän kirjoitti iloisesti minulle Niagara-merkkisiä sinisiä tabletteja. No seuraavana iltana ajattelin, että nyt minä saan vihdoinkin nukkua rauhassa pitkään, kun työt alkaa vasta 10, että minä saan 9 asti nukkua, eikä herää 5 ainaisen häiriöön. Otin varmuuden vuoksi illalla 2 tablettia. Ja menin sänkyyni nukkumaan peiton alle ja puolen tunnin kuluttua heräsin teltassa. Siinä loppuyö kului hoidennassa ja se oli aika raskasta. Ja tiedättekö muuten, että tämän elektronihäiriön hoitaminen voi olla kuulolle vaarallista, siinä ei kuuloksi. Minkähän takia? No koska siinä joutuu koko ajan terästämään kuuloaan äärimmilleen, ettei kukaan vain tule, kun on hoitamassa sitä. Erityisesti on vaarallista kuulolle aviovuoteessa, kun se täytyy tehdä niin hiljaa, ettei vaimo vaan herää. Kiitos.